Työelämäyhteistyön toteuttaminen koko opetus- ja ohjaushenkilöstön voimin on tärkeää, koska sitä kautta varmistamme, että palvelumme vastaavat työelämän tarpeita. Yksilöllisesti räätälöidyssä työtehtävissä opiskelijan oppiminen ja osaamisen potentiaali pääsevät käyttöön. Joustavat polut ja erilaiset työpaikalla oppimisen ja työllistämisen mallit alentavat työllistämisen kynnystä, jolloin mahdollisimman moni täsmäosaaja saa mahdollisuuden päästä kiinni työelämään. OSAOn alumnitoiminnan tavoitteena on tarjota OSAOsta valmistuneille väylä verkostoitua sekä kehittää OSAOn palveluja yhä paremmin palvelemaan alueen työpaikkoja. Alumnitoiminta muodostaa yhteistyöverkoston, joka hyödyttää alumneja, opintoihin hakeutujia ja heidän huoltajiaan, nykyisiä ja valmistuvia opiskelijoita, työelämää ja oppilaitoksen henkilöstöä. CRM:n LIVI-toiminnan avulla keräämme järjestelmään tietoa työelämäasiakkaiden palvelutarpeista. Näin kaikki työelämäasiakasta koskeva tieto on kaikkien nähtävillä OSAOssa yli yksikörajojen. OSAOn alumnit löytyy CRM:stä yhteyshenkilöt -valikosta. Täältä voit valita pudotusvalikosta OSAO alumnit. Liidit puolestaan löytyvät täältä myynnin alta liidit -valikosta. Keräämällä tietoa työelämän tarpeista pystymme palvelemaan työelämää paremmin ja osaamme kehittää palvelutarjontaa, jolle on kysyntää. OSAO. Kaikki on mahdollista.